Laitapa kumma. Nyt pelaa. Nyt ei taas näy syliin. Vittu kun ei nyt taas. Nyt näkyy siinä taas. Tsi. Tavisi silmä. Kato sinne silmät näkyvistä, mitenhän ne. Jää. Voisikohan täältä päin pukata sen rassit, jos se on... Voisiko se olla niin paljon, että vain? Nyt se tuli. No joo. Siinähän se nyt on. Tehdäänpä tuota niin... Kukkunen tiaa. Veikko vaisin tuota kenttämään. Joo, pallit vaan. Sattuko se sinne? Tarkka ampuja. No, ei paljon muuta. Joo. Ainakin äkisiltä.